Pii mennä. Mennään strongiin. Otetaan onnistu koska nyt. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Tos ländää. Ghost, okay, Hunter. Juu. Pistän. Go for counter UAV, marking coordinates. Se on siellä. Stanattu. Se kaveri on siinä. Tulee. Siinä on toinen tiimi. Oi oi oi, se yrittää nyt oikein kunnolla savustaa minua. Mä kuolen, mä kuolen. No, saanpahan se toisen. Väh. Siinä oli se toinen tiimi, ota mä kato. All bounty targets destroyed. Back sinne. Raita on pressi tulee päälle, pressi tulee päälle. Oi vittu. Tota talo. Hyvä. Meillä on täys etu. Jop. Mulla ei oo vaan... Mä heitän pleitit jopa. Ne on muurilla. Muurilla. Siis ne sinne sen... Mikä se on se? Semmonen... Kuitsu. Lataan. Plus se. Vastan toisen pulemotin. Tulee jo. Mis ne on? En tiedä. Okei, okei, mä tuhun mahdollisuus. Tossa. No, yks kaupalla nytkä. Sitten kaveri tulee. Kaveri yli. Osta mut. Mä ostin siis sen takia pulemotin, kun aina kun mä rupesin lataamaan siihen, niin mä aloin liikkuu tai jotain, tai mä pistin klussen, niin sit se ei latautunutkaan, tiedäkö? Mä otan tosta limu. Huhhuh.